Tukit on kipaattu. Näkyy oleva mikrofonin johto ees. Mun on vähän lääkittimiä päälle. Kettä ei tuu mistään suunnasta jo. Sitten pitäisi osata peruuttaa tuon leveälle mehtätielle. Se on niin leveä tie, että se on sulaa mahdottomuus kerrallaan sitä sinne saa. Ei tuu kettää vissiin. Se kerkeä aina kääntyä liikaa, kun katsot tuonne toisen puolen peiliin, että eihän siellä ole jo joku henkilöauto. Henkilöauto tuota puskurin kulmassa kiinni. Noin sitä sun haetaan vaan ohi. No, pysypä ratti nyt oikeassa kohdassa. Menikö se liikkaa tuonne Leon? Oi! Siitä ottaa tuota niin sanotusti viikon vika. Juontopuita. Kuulostetaan, että oli se puupulaa tuolla. Saaha näitä tuota tuonne tehtaan. Annapa ikkuna kiinni, kun niitä on noita pirun pörriäisiä. Jopahan tuulilasissa joku sarvijaakko kiinni. On noin ällöttävän näköisiä elukoita, voi lehti. Sielua repiikutut. No. Näkee nyt heti paijan niskassa tuo lappu liikahti, niin tuntuu, että siellä kävelee joku. Nyt yksi on tuossa tuulilasissakin. Mistä kahdesta minä otan? Tää kyllä mennä tänne aurinkoisen päähän seisomaan. Toinen pää oli niin varjossa tuolla. Mukava talven jäljiltä olla auringonpaistissa. Ja kohdassa sillä päin. No. Taukoa ilmoittaa ja vaikka mitä ilmoittaa. Mehiläiset siinä tuota. Miten se punaisella mukaan akku oli? Ja kun niin tämä oli väärä kamera. Törtisekö ja seconds later. Nyt on eri kalusto on käytössä nyt. Minne se näyttää? Mahtaa näyttää liian taivaassa. Niin. Sitten nyt alkaa vaakaa tietenkin.
taarailemaan. Mitä kaikkea tässä vielä pitää tehdä. Op, elämä vielä, kun mun pitää tallentaa tämä. Nyt. Semmosta se on joo. 20 on lämmintä. Ihan semmonen oikea. No. Oikea tota. Summer vipeesi. Heti on tuki jalat on sylinterin putkia myöten tuolla tien laijassa. Alako rymyämään ja renksutta. Laitellaan siitä tuota painopuut auttoja. Laitella tuon kärryn taas tuota. Mistä se tuo pajukka tuonne tuli matka. Pajukko. Kapulat kyytiin. Menoks Anni ja sano Annien Leno. Joo. Itse tehty pino, niin menasin alkaa jo kirroille. En alaka. Ei auta asiaa miten, millään lailla ennen. Virhe on tapahtunut. Nostetaan virhe käden merkiksi. Voi kauhea, minkälainen polottaa. No, tätä mä oikein nyt miettii. No minäkö sen mietin niin paljon? No, webasto. Webasto ei sen. Ei, oli tuo ovi auki tuossa. Tipuppa nyt koivu siitä pois. Oon hyvin säälinnyt paino täällä. 1300 asiaa kourallisia oli tossa jo pari. Ja kolmas perhe. Vaan tuota saisi tälle pyhän ajalle yhtä puseroa painettua lisää ja lakkeja. Ei tässä ole oikein. Ei ole oikein ollut niinkään aikaa ja virtaa tehdä tuota.
taas jonkun tuota pureena edes valmiiksi. Kaksi viikkoa mennyt tuon kytkihomman kanssa tuota märistessä. Saanko minä tuon saahan? Otetaan tuon metrin pätkäkin sieltä matkaan samalla kun kerran alettiin penkoon. Sehän unohtui syyä mulla tuossa sahalta lähtiessä, kun höpöteltiin tuossa puhelimessa lälläri eikä komradiossa, niin tuota purkumiehen kanssa lähin siitä vuotta me oltiin niin perjantaa fiiliksissä, niin lähin vaan lasettelemaan siitä. Mistä minä otan, että se ei lähde sorru samalla lailla kuin kuljettaja. Oi. Kuljettaja saattaa sorrutua tänä iltana täällä aika pihaa hommille siinä. Jos siinä tämmönen helle on, niin siinä saattaa joku kylmä ölpäröitit niin mennä. Ja ihan huomaamattomana. Ihan tietämättä. Joutuu kahta päätä tassaamaan, kun oli tuolla roikuksissa rikki. No. Pitkä huiske. Ja johan sattui näitä pätkiä nyt tähän selviteltäväksi. Heti on tuommoinen. Päätkö vannaan tuonne semmoinen kuitenkin on kohta siinä haetolla. No. Ei tietenkään minkäänlainen kohdallinen ja sattunut elää joku pätkä tietä niin oli tuon pohja. Siihen levitetään tulle niin vähän niinku painamalla. Samalla vähän näkee, että nouseeko sitä pystyy mitta keppe. Vähän liian lähelle tuli ajettu tämä aalto, saanko minä tuosta
koukkuja otettu. No. Tuolla Tukkitamilla oli puhetta noista polttoainekulutuksista, niin nyt tässä on vähän verrattu tuota tuossa meillä Volvo ja Mersun välillä, niin se Volvo 5 litraa on 100 senttiä syöpi enemmän. Suunnilleen samalla tuhansilla oli nuo. En muista sitä keskinoppetta mikä se oli, mutta ei se ollut mikään vähemmän. Se oli älyttömät. On tietenkin nämä matkat tässä. Mutta se samassa ajossa sitä ollaan oltu tässä viimeisen kuukauden kaksi. Melkein kaksikin, kun on näitä juontohommia ja samoja pinoilansseja ajettu. Niin se on tämä Mersu ollut se 60 ja Volvo 65. Tuolla oli muuan vientiautosta verrannut kulutuksia, niin eikö ole kyllä se taisi vientiauto olla, niin 770 Scania oli ollut niillä autoilla. Niillä on Volvoja ja Scaniaita, niin onkohan niillä joku 15, kun niillä on niitä vientiautoa, niin. Vähän paljon, ei se ollut sanonut litramääriä, mutta 770 Scania on vähimmällä mennyt. Nyt Savi, jotka on yllättyneitä tästä tiedosta, niin nostaa käjen pysty, niin sitä sanotaan. Ne on 7-4 ja vientiaatoja, ja niissä on kukku hyötykuorman paikka. Ja on varmaan 50-56 tonnia. Saatana, että narisee tuo yleet. No heti kun se tuo alkaa nämä kuivat kelit, niin se alkaa tuo jurine ja tärinä. Tuntuu, että penkiltä tippuu, kun se resonoopi tuo. Niin, ja kun se on vielä helppo tässä siinä mielessä verrata Volvon kanssa, kun se on 650 ja tämä on 630. Suunnilleen sama koko luokan mylly on tuo. No. Miten se tolleen jää pystyyn?
Paljonko se, oi helvetti, että kestä en näin hirveetä laittaa. Alkaa olla tuota täyslatikko kohta puo, tuonteko vielä kollaa, että se on aika tummentu. Katsotaan miten se tuollainen nousee. No, menee nyt. Tietenkin pinnaa ottaa kiinni koko. Taas se on pinossa kiinni. No vielä vähän, vielä vähän, vielä vähän, vielä vähän. Se on melko märkä kärrykeula, kun tästä laittaa nämä ja näin takanippuun ei tullut tätä märkiä puita. Tähän etunippuun, kun laittaa nyt pohjalle näitä, niin se on. Eikö vesisatteilla osa ajaa? Sulla on nämä imekkeet tuolta pois. Saapakaanpa tämä tuohon keskelle. On iso apu on tuosta puhaltimesta. Koko ajan tuntuu semmonen, että niin kuin ilma kiertää tää. No. Oi oi, nyt on hirveä. Kiikku tuli jalaka, ei laiteta sitä tuonne laittaa aina. Varmaan kummastakin päästä, niin on talopa ulkopuolella. Ei mennyt tämä minun pinosyöminen ihan nappiin, joutuu taas urkkimaan tuolta noin pinon päälle. Lämähti jouset alas. Tämä on minun purkama kohta, tämä kohta. Muistan, kun minä laitan tuota kahta puolin nuo pohjan puut tuonne. Se oli useamman kourallis. Oi oi oi. Minnes aasan päällekin se pyörähtis. Aasan päälle pyörähtis. Oo aasan päälle. No. Pitää kato ihan ottaa käsipelissä pois sieltä joku ilmaletku tietenkin poikki, kun se ala kouralasta sieltä reviin.
Yrittää muistaa hakkeen ruohonleikkurin tuota öljyä tosiaan. Siinä minä en tiedä millä tuleeko tämä ulos, kun saattaa olla, että minä teen tuota tallivideon pitkästä aikaa. Älä pura sitä pinoa. Anna mä siihen. Tuo paju tosta nakataan. Et sinä et oo paju. No sinä oot. Nakataan niinku motolla lapus sinne. Toinenkin kun siellä oli. Tämä noin vähän sinne. Ei se taipunut sinne. Lähtisikään ne pois. Sullakin matkan aikana 1000 kiloa lunta pois, painoa pois. Otetaan minulta toisesta päästä, niin saa vielä vähän niin roikuksiin nuo puut, niin se ei vejä tuolta pinosta niin matkaan puita. Kui kauhea, kun on raskaa. Siitä niin se on vaaterissa. Tämä ei tarvi alkaa pieksemään. Ajat tuolta Övergaaliksen kautta pois, ei onnistu ajat tuosta korpilopurosta suoraan tuonne Vatarenkiin, kun se meni se ensimmäinen kakku, mitä joskus sanoin, niin jollain videolla, että siihen tulee nyt tuota korjaus siihen tiehen alkaa nyt kesällä, niin se nyt hajosi nyt se asfaltti niin pahasti, niin ne laittavat tuota puoleen väliin asti, niin tuota, tai se ihan puolessa väliin on, mutta kuitenkin hyvän matkaa tuonne, niin ne panivat 12 tonnin rajoituksen siihen. Tyhjänä saadaan aijaa, mutta ei kuorman kanssa tuolla. Se koskee kaikkia tietenkin. Niin, joutuu nyt ajamaan tuota ylikainnun kautta. Vieläkö sinne jää 2 puuta? Tämä noilla sopii sopivasti vähän ja vaan nippuun liikkaa, niin saa, ei näytä niin horjalta tämä kuoru. Ennen kuin poliisit oli tuolla luulleen alapuolella.
ajattelin vielä tuolta ottaa pikkusen. Varmaan saavi sortumaan tämän pinnan. Nyt siinä. Nyt siinä on. Ei muuta kuin ketingit yli, ettei tuu taas laitettua liikkaa. Kalataksi taas menee rajoitinta vasten. Minä kävin tosiaan tuolla Karesuonantien varresta hakemassa tätä tukkeja nyt aamulla. Siellä kyllä varmasti niin tullaan rajoitinta vasten ja joka kurvi väärällä puolella. Se on niin kyllä enemmän sääntö kuin poikkea. Akkunat kiinni, akkuna ja vepaisto ilmastointiosa muuten. Vepaa. Jalakoja en muistanut nostaa, mutta sehän onnistuu tuolta allaltakin. Sehän onnistuu alhaaltakin, joo. Tänne jää se pirulainen. Ui! Pyörähti, mennäänpä tuonne. Niinkö te miettä, jaa, joo, minä ajattelin, on niitä vipuja esitelty tuolta nosturin sitästä, niin esitellään täältäkin. Täällähän on ohje. Tää on kuluneet tietä. Ja tällä eka paakalla, niin no tietä, niin se väärältä puolella. Levittää, alaspäin kun niin se levittää ja ylöspäin, niin no, vettää sisään ja sitten tämähän on tämä nostosysteemi, en tiedä onko kukka esitellyt tätä, niin tässä on tämmönen kiilarauta vain, mikä on vähän niinkö semmonen tämmönen muodolta. Sitä vasten nousi. Sitten nyt pannaanpa tuota takaisin levälle. Noin. Seuraava vipu. Toinen vipu. Tassu menee maahan kun alaspäin. Ja ylöspäin vipua niin nostaa ylös. Ja seuraava on, kolmas vipu on sitten toisen puolen tassu. Ja sitten tuossa on hytin nosto. Sitten tässä on tuo tämä nosturisylinteri. Ja tässä on pankosiirto, mutta sehän ei ole nyt käytössä. Se on, siitä on letkut tuolla nosturin alla yhdessä, kun meillähän auton perässä on tuolla pankosiirtoletkut, niin niitä ei. Se on niinku joutilana. Joutilana on se karra. Se on jännä miten se on vakkaa tuo kuva, vaikka mullahin tässä niin kahden sormen välissä oli tuo kamera, niin se varmaan ei varmaan kuvassa juuri huomaa, että se on heilunut se tuota vaimenta. Joo. Heti on läpimärkä tämä tie tästä.
vähän ohivasti. Ei tullut kyllä katsottua, miten numerot on. Napapaan. Toisin päin tuon kameran. Se ei käännä tuota kuvaa, jos sinä kuvatessa sen pyöräytät ympäri tuon kameran. No ei se nyt ole iso, vaikka sä oot kääntänytkin ympäri. Ei se ole editointipäivällä, vaan katkaisee tuossa. Katkaisee vaan, tai leikkaa poikki siitä kohtaa, missä se kääntti. Painaa rotaatenappia, että se pyörittää kuvan. Ei se sen isompi. Sen isompi hommoilu on. Oi! Oi kauheita, kun kylmää tuon vesi, kun tippuu noista puista. On hyvä, mukava tuuli. Ei ole vielä semmonen niin kesä, semmonen lämmin hönkäs, vaikka parikymmentä on lämmity. Sen verran vielä kylmää vesistöä. On näitä kylmää vesistöä, kun jää vielä kelluun. Vetikö se tuon yhden? Enkä se minä tuommoista ole laittanut tuonne, että se on pikkusen ulkopuolella. Nyt se on sisäpuolella. Sisäpuolella. Tolopaloisi. Siihen laitamme se. Kahtokehän otetaanko me näitä hiekottajia pois vai antaako ne olla? Kettingit ne kyllä pitää nakata pois. Tyhjää tuolla roi. Oi. Oi. Oi oi. Kalossit siihen. Pärjäävää tehtaalle asti. Semmon. No joo, lauantaa päin. Lähtee tuota rahtiyksikölle. Tuonne tuon. No. Mitä tämä värkkää? Hallille tekemään vähän pikku rästihommia pois. Ja joo. Tulla tuota kahtamaan, saa alkaa Suomella kiekkopeliin monelta. 16.20, kun se oli meidän aika. Alkaa olla tuota... Koivussakin niin melko lailla tota lehti auen. Eipä mennä pakkin, minä just otin sen pois äsken. Joo, niin tosiaan käyvä tekemässä ne parin tunnin hommaa tuosta. Tai joku pari tuntia käyvä värkkäämässä. Niin. Mä menee ihan taas omasta ajasta, kun saapi tuota tämä ajan, kun tuolla Audilla ei pysty ajamaan, niin kun minä talon autolla ajan, niin käyvän vähän niin sanotusti maksamassa tätä työauton vuokraa pois. Semmoni. Katsotaanpa nyt tuota tähän samalle rainalle näitä
tuluvatilanteita. Alkaa olla melko korkealla tuolla väylässä vesi. Väylässä vesi. Mikkejä en ottanut matkaan, kun minä katsotaan. Se on helpompi touhuta tuossa, kun ei ole mikkejä. Tässähän se alkaa. Ottaa tuosta ennen kyllään, niin puhelimella yksi kuva, kun minä olen nyt niin kolmas päivä peräkkäin. Niin olen ottanut kuvia siitä samasta kohtaa, niin se on niin, se on valtava se, mitä se nousee niin 10-12 tunnissa vesi. Täällä alkaa jo ensimmäiset pellulet, veen nousut olla. Tässähän se oli ensimmäinen, mistä minä sanoin, että kun on alkanut jo nousemaan. Se on levinnyt tänne 50 metrin reidun sivuun mallittu V-raja. Tämä, oliko sitä on lämmin? 19 näyttää. Ihan oikein. On se mukava, kun saapi hallille lähteä, niin ei tarvi enää tuolta. Kauheita kamppeita varata matkaa. Takki jäi, kun minä käyn eilen ottaa matkaa, niin tuo kuorin takki jäi tänne auto. Ei varmaan tarvi takkia tällä kelinä. Järjetön soija tulee. Semmoinen. Ei kuvata kaikkia vastaan tulijaa. Tässä se ei vielä ole noussut tuonne lavon kuppeen. Se muistaakseni viime... Ja kyllä se alkaa olla jo tuolla niin lavon seinässä kiinni vesi. Se oli melko paljon oli tuon latoon viime keväänä niin veen alla. Perkele, nää jää mulla ne pahvit kerätykseen. Oli tarkoitus, että mä otan ne matkaan rapinakaan lavalle. Onko siellä? Ei sillä taida olla tuota sijontaliinoja yhtä. Ne pysyy kyyvissä, kun ne tuonne nakka. Nyt se alkaa tässä taas tämä pystyy vertailla. Onko mulla tallessa enää ne vilimit, missä tuota ei ne maha olla. Pitää katsoa, saanko minä tallennet tuonne YouTubeelta ne pätkät, niin kun ei oo silloin. Mikä neljäs päivähän se on. Se on aivan tiessä kiinni, on tuo vesitys. Tuolla. Täällä joo, ei. Silloin viimeksi niin tuossa se tie mennä. Sitä näkyy monta metriä sitä tietä tuossa penkassa, niin nyt se on mennyt jo tuonne pellolle tuo vesi. Joo, kaikki on nuo niityt jo tuolla veen peitossa. Eli se on niinku yli mennyt tuonne tuolla niinku pääväylä tuolla muutama saa metrin päässä. Ja tämä on sivuhaara tässä, mikä on. Kohta on parkkipaikalla. Tuossa oli eilen, tää oli kun ajoin, niin semmonen 40 sentin pykälä oli tuossa reunassa. Minä kävin autolla ajamassa siinä pyörähin mutka. Nyt se on tasallaan. Silloin eilen illalla 4-5 aikaa, mitä se oli. 18 tuntia. Täällä. Täällä on jo rumpua, tässä on rumpu muistaakseni, onko se tässä vaan tuolla seuraavan saran päässä. Ja tuossa välillähän se on tuo rumpu. Ja siitä puskee sitten tälle puolen tietä tuo vei.
se menee tosiaan tuonne hiiteensä asti, minne ei se vielä vaan olla tuolla Korpilonpolon tiellä tuo vesi. On voimakkaasti on noussut. Kohta se tulee mulla tuossa se paikka, mulla pitää ottaa sitä valoinen kuva. Tämä on vielä säästynyt, tämä on semmoisen. Tuolla takalaijassa alkaa olla, se vissiin tuolta niin kuin kiertää se vesi. Vesi tuuhun peltoon. Ja nyt minä ihmettelin, kun täältä heinäpaaleja täällä pitkin mehtiä, kun minä talvella ajoin. Kun se tuluu vaan niitä liikuttelee, satoja metrejä kulkee. Heinäpaalit. Tämä oli erittäin puoliksi kuiva tämä pelto. Nyt se on ihan veenpeitos. Joo, se on aivan tienreunaantunut. Se oli eilettäin jossain tuolla 10 metriä kauempana tuo verran. Katsotaan tuossa tuo kevyen liikenteen silta kuin paljon. Siinä oli eilettäin joku. Se on vähän vaikea kaukaa arvioida paljonko se oli. Oli väliä siinä, mutta on kovasti se on. Ei pitäis nyt tänä vuonna nousta tänne tielle asti. Viime vuonna se oli 20 senttiä viime vuonna. Vettä. Tuolla tuo kevyen liikenteen vähän. On se noussut, on se tuo betoni on. Joo, ei siinä enää oo hirveä välitys. On voimakas, on veen nousemus. Nämä nousee aivan. Se huomenna vissiin pitäisi olla korkeimmillaan, niin se pitäisi tänne asti tulla se vesi. Tuu tähän nurkkaan asti. Ja tietenkin rumpua myöten tällekin puolelle. Mutta ei se tähän niin paljon nouse, se tuohon sellin pihalle nousee. Täällä jo nousee sitten niin ylemmäs, että se ei. Tämä pysyy jo kuivana tähän. Nyt tästä ollaan tuotantopaikalla. Muuttuuhan se vähän erinäköiseksi tuo letkunippu, kun ne pani kassaan. Otetaanpa se sylinteri täältä. Minä kokkelen siihen saa tuota. Ehjat nuo päät. Eikö se on tämä toinenkin pää on rikkinäkin. Tämä on kans pittu, vaan tämä ei, tämä on ihan tuosta löysällä. No joo, minäpä aloin suunnittelemaan. Joo, kokeilemme tuota. Se on joku ihme kiinalainen pystykierre tuo, kun se ei mikään. Se on joku tuuma koko tietenkin tämä jenga. Kokeilemme tähän. Lähteekö se menemään? Tehdään uusi jengätu. Tämä oli. No, 6x1 jengän tappi. Siis tämähän meni niinku tuohon, mikä tuossa oli paikalla. Onnistuu, se pannaan lukkoliimaa siihen. Jengä liimaa. Kierrehän tehdään sillä, että eikö ne koulussa opettanut kierros jo vähän takaisin päälle. Tai ei nyt ihan kierrosta. Se vähän niinku puhistaa tuota jengää. Nyt se vissiin tuli pohja. Tämä menneekö se tuo? Ei se ihan sama ole vissiin tuo jengä. Ei.
Pitääkö se pyöräyttää tuohonkin tuota? Niin. Vedetään vaan tuota uusi jenga kylmän viileästi tuu. Mä tässä on. Oo tuota mitään menetettä. Onko pyörii piruutu? Varsin välillä matkassa. Joko se on pohjaa asti. Johtaja sanoi, että se oli pyöräyttänyt tuota yhteen. Uudet jengaloiset. Katsotaan, tullaanko tästä mitään. Kovasti ainakin lämpesi tuo avu, että kai se jotain on tehnyt. Sehän meni. Katsotaan kestä. Miksipä se ei kestä? Ei tämä tässä ole lonksu eikä. Ihan katsiin tuli siistin näköinen jengi. Vittu kun näitä ei muista koskaan tilata, saatana näitä. Jospa näitä nyt muistais tilata. Vetää samaan vauhtiin sen kiinnikin. Ja eikö mulla oli tarkoitus laittaa tuota... Lokulaitti. Ja taisi tämä purkki olla. No. Ensimmäisenä lukkee saksaksi. Niin. Ei tarvitse kuin ihan pisaroa edes. Ja sitten vielä toiseen päähänkin tehdään eipä vie postit. Toivottavasti tämä nyt pitää tuossa. Pitää vaan puristaa näitä rautalerpukoita. Onko ne tulleet niin sisäpuolelle? Kyllä se vissiin on. Tämä on uusi tämä varsi, ei tätä kannata roskiin nakata, kun tämä ei ollutko viime syksynä laiton paikalle. Sitten se toinen pie, Antra huuhut. Oho, se oli nihki. Kai siinä on saman kokoinen. Jenga, tämä on tälle irti mulla tämä pää. Joo, sama homma. Joo, ei se passaisi. Panna vielä vähän karampaan. Jaa, tämä oli vaahtoa tämä vurti. Poraa öljy. Joo, tämä on vaahtoa. Joo, tämä on vissiin
pohjaan menikö se? Joo. Menikö se pohjaan? Meni. Oliko se tämä sylinteri sitten, että se tuli tuo toinen pää, että se ei? Kyllä tässä nämä peltilerpukat on täällä. Peltilerpukat on täällä, joo. No ja siinä tärskää tätä sitten tulla. Sisään jengaloin esiin. Oliko se puolikierrosta aina takaisin vai miten? Joten se oli, sitä piti vähän pyöräyttää aina takaisin. Sen verran kuitenkin ollut koulussa säkkeillä. Eipä se ollut metallityö. Käsityö oikeastaan oli ainut, mikä niin kiinnosti. Koulussa ruokatunnin lisäksi. Oi. Katsotaan, miten ajan käy. Ei siinä mittaissa voi. On se jenga semmonen, että se ei voi vahingossakaan luista. Mä olen pirun. Tää on niin tumma tuo, että ei näe tuu. Jenga lois. Ihan kai se tuli siisti jenga. Oi helvetti. Ja muuta kun pannaan se. Mä oon muuta siirappimaista. Siitä tippasi reunalle. Näin me korjasimme sylinterin, ovesylinterin nuo päät. Ei muuta kuin lähteä kahtomaan, menneekö se paikalle. Pitää torksit ottaa matkaa ja kiristää se sarahnas. Katsotaan mä tuota. Pitääkö nyt vääntää näitä lerpukoita? Joo, on vähän löysä tämä. Löysä tämä pää. Sitä pitää vähän tuota. Missä ne edes on nekin tuossa? Totta pikku meisseli tuosta. Tuosta noin. Kun siinä on tuossa ne pikku kielet näkyy tuolta nuo pelti. Lerpukat, ne kokkilla painaa niitä. Äänikääkö hetki? Mitenpäin nämä tuonne? Tämä on niinku pois lähtevää sorttia tämä. Tosiaan lentää tietenkin. Soraakin. Onko se poikki tuo? Kyllä kun se ei näe kun se on musta. Ei näin. Kuitenkin, että mitä minä yritän mukaan taas tehdä. Joo, tämä oli tämä sähkömeisseli, just semmonen, niin kuin minä aavistin, että tämä ei varmaan kestä tätä savuutta.
Ennestään. Siinä se antoi yksi kynsi. Ehkä se pitää saada vaan taivutettua, mutta minä vaan halusin nähdä minkälainen tämä on just. Ai, että on mukava viileä tuulikö tuosta joen yli puhaltaa. Ei ole niin tukahalla. Miten tämä toimii tämä syystä? Onko ne sitten kulunut peltin pää? Se voi olla sekin. Miten tämä toinen pää? Melko heikosti pysyy tänäänkin. Tämä on myöntäkin halliin menneen perehtynyt. Katsotaan tämä näkki. Tuossa on tuo kieli, niin tuli nyt hyvin näkyville, kun tuolla ruuvipenkillä puristi tätä peltiä kanssa. Se on kahta puolen tuommoiset peltit, niin minä nyt niitä vähän painoin, että ne kääntyy niin sisäänpäin. Jos ne puristaisi nyt siihen kuullaan. Siinä ei ole pirun murhenkryyni rönöttä. Katsotaan miten äijän käy. Miksi en minä sitä meisseliä ottanut matkaan? Katsotaan, purreeko se yhtään semmoinen? Paskamari. Onko tässä niinku idea, että se pitää tuosta, kun siinä on tuommoiset haahlot, että pitääkö se niinku kääntää tänne sivulle, kun se laitetaan paikalle? Niin se varmaan. Joo, siis tämähän, siitähän tuli visu tästä toisesta päästä nyt, kun mä tuota. Minä se tämä lentää nyt äskenäkin lenti. Onneksi kerkesin kahtoa. Näin tämä kun tämä on tämmönen peltimerkko. Vähän muotoilla tuossa. Näitä päätä puristaa tuosta. Erimalliseksi. Niin kato tuonne vähän liikaa. Perkelekö ne vaan niin pikkusia osin? No, no sehän nyt on selvä asia, että kun olisi hyllyssä ollut tuota sylinteri, niin sehän se kaikkein helppoa on. Tehdään nyt tämmöinen, että pystyy näitä näkyy korjaamaan itsekin. Varsinkin kun uusi tuo sylinteri. Sinne se loksahtaa tuonne loveen. Loksahtaa ai loveen juuhun. No se ei nyt on niinkö väliä tässä tämä, kun se puristaa vähän. Eri muoto. Tee äijän kääpi. Taipuko ne liikaa? Jutskat. Kaatui. Tietenkään siihen päälle. Eikö se ole paha? Tuossa pitää vielä vääntää tuo pelti suoraksi, kun se sujuu mulle. Norsu kaatuu tämän päälle.
Tuli kuin uusi. Tämähän mulla meni jo. Mulla olin tuolla Etelä-Ruotsissa silloin toissa kesänä. Halakesi tuo, niin siihen minä panin kahta puolen. Isot rikat vasta se pyssyy tuossa vaan. En minä, niin kauhean se pyssyy. Ei me vielä purista pihtelyä. Melko huomakkaasti sitä saa nostaa sormella. No, asiat on kärkkiä. Näytänäkään heti ekaa aukasulla. Ekaa aukasulla tuossa löysin. Kilistetäänpä tuo tuossa. Saan tietenkin puuttuu justiinsa se torksi mikä tästä. Tai tarvii sen torksi mikä puuttuu. Saan ei sen justiinsa. Pitänyt tuo kiristää tuolta ennen kuin pani tuo sylinterin paikka. Sopii hyvin. Voi jumalaa. Toimiko junavessa? Tämä se perkele. Tämä sen, kun sitä ei pysty hitsaamaan. Tehän ei ottaa alumiinia, mitä se on. Ei tähän tarttu. No tähän tarttuu. Tuohon tarttuu magneetti, mutta tuonne. Tähän ei tartu enää magneetti sitten. Ja kun se on täältä murtu, ei mä en näkkiä. Tuosta. Siksi se joustaa tämä, kun laittaa oven kiinni. Että kun paukaset oven kiinni, niin sehän niin antaa myötä sitä käsivoimia tässä, tuossa kun lyöt oven kiinni. Sille ei nyt ole oikein mitään. No, kyllä vielä menee kopsauttaa jämäkästi. Semmoinen. Katsotaanpa mitä tässä vielä keksi. Mitä oli katso mulle vissiin jotta. Mitähän mulla oli, en muista. No, pitää tuossa miettiä. Piti alkaa tutkimaan tätä valimetalliöljyä. On tämä paskani, ja katsotaan tänään vielä paskani. Missä asti se on öljyä? Ei tolle anto tiivistä tulla. Mä en se tuosta joutuu vuotaminen, mutta Outo homma. Thank you.
Vähän siinä väärän mittainen tuo palluusuodalle. Se kyllä tuli tässä kovin tankki tämä. Kovilta tuli tämä tankki ja tietenkin tuo suodatin pesä ja suodatin. Muistaakseni. Musta on ihmetellyt, että ei ole tehty vaikka mitä tälle, kun se kastelee tämän tankin päällisiä aina. Se ei sillä juuri sen sormella tuntuu, että sieltä aina kuormanteon jälkeen on märkännyt vähän reuna. Niin minä äppäilen, että onko tämä liian pitkä tämä suorat. Tuo kansi jääpi kantamatta, se ei vaikka vajat kuin tiukalle sen, niin se jääpi niin tavallaan kierroon. Eli kun puristat tähän näille 4,5 sen kiinni, niin se ei paina vain kuin näiden pulttien kohdalta ja se näet joka pulttien reijän välistä, niin paluttaa öljyä sitten. Olisiko tuossa semmoinen mahdollisuus? Mitä kahtoa, kun meillä kyllä tuolla on? Aika hyvästi on suodattu. Kahto onko siinä. Antaa vallussani kuivaksi tuossa. No joo. Minä siinä pitkällisen analysoinnin jälkeen tuli siihen tulokseen, että se tämä pohjassa tämä pultti kantaa jonnekin. Johtajan kanssa mitattiin silmävaraisesti, niin se aika liki pohjaa menee tuo. En tiedä miten se oli niin pitkä. Minä sitä sentin otin pois. Ja sitten panin tuohon kanteen sitten No tämähän nyt menee ihan eri lailla paikallekin kuin äsken. Joo, nyt se ei kopsahtanut samalla lailla pohjaa. Nämä on nyt puhistettu hyväksi nämä kaikki pinnat tässä. Niin tosiaan laitan tuohon väliin nyt tämmöstä. Tämä ei liimaa oo. Tämä on... Mä vaan kiinni tuo purkki. Hydrauliikka tiivisten neste. Elikkä se vissiin tulee vähän semmonen niinku O-ringasmainen semmonen. O-ringasmainen semmonen tiivistys siihen. Se ei oo liima. Siinä on. Se on niinku 3 tuntia, kun siinä oli niinku se, että pystyi käyttämään. No miten siinä luki tuossa? Tiivistysaine kovettuu hapettomassa tilassa metallikontaktissa. Kierteiden on oltava kuivia ja puhtaita ja rasvattomia. Levitä tiivistysneste riittävästi ja ulkokierteelle ja sulje liitos heti. On tämä nyt tässä 2 minuuttia ollut auki. Katsotaan miten se äijän kääpi, sehän se leviää tuota. Se leviää tuossa, joo. Rikaat jätän pois tuosta, ne ei. Kaikki mahdollinen välistä pois, että se ei niitä ollut tähänkään asti. Entisissäkään vehkeissä. Tää se leviää ensi viikolla, kun alkaa sestomaan, että miten se äijän kävi. Noin. Sitten loput, mikä siihen on oikea koko.
loput sitten käsi. Sieltähän se turskahtaa välistä tuo tiivistemassa. Massa kuin siis neste. Siinä ei lukenut missään kohta, että se on liima, kun se on vaan tommonen neste. Onko se niinkö semmonen, että pakkoo paikkaansa, niinkö se kuuluisa herko U. Käytetään taas sitä tässä. Puistetaan se siitä ympäriltä sen näkkeestä. Alkaako se vuoto? Läkki. Vähän tuulehenki kääpi, niin meinaa tuota nämä nää paperit lennellä. Ja kyllä vielä pikkusen varmaankin uimahatu mulle jää laittamaan. Eihän tässä nyt hirveesti voi laittaa, kun tässä lähti tämä kansio. Kun se ei sillä lyhyellä käytöllä, niin se ei anna niinkö mitään merkkiä, että se pitää niinkö lämmetä, että se lämmin öljy kiertää, että ne nämä lämpii ja kaikki nämä pesät. Sillä on niitä lakkarit, niitä rakoja löytymään, kun se turpoaa vähän sinne. Katsotaan, se ei nyt oikeastaan muuttunut niinkö mitenkään muuta kuin se, että minä panin vaan sen tuonne tiivistysnesteen tuolle. Se on tullut tämä, kun se on tilattu, niin se on ollut paikallaan kaikki tässä. Johtaja on sanonut, että hän ei ole käyttänyt mitään muuta kuin tämän tästä säiliöstä irti, kun tämä oli tämä pallulinjan liiti, niin oli tuonne runkoon päin. Niin se on kääntänyt vain tässä sijaisuutta. Ja täältä tankin päältä se ei tuu, koska kun sen puhistaa, niin se on aina tästä. Tästä on merkki. Semmotti. Joko se on paljon kello? 3:20. Eikö 13:20? Ja YouTubeen on tullut kommentti. Pistän mä siitä tuota putiikin sammuksi. Putiikin sammuksiin, joo. Näistä vähän pyörittelin tuossa, mutta ei se vissi. Onhan ne tietenkin lämpimät öljyt, kun onhan tämä aurinko paistanut tuohon. Ei se kyllä kastunut siitä. Eikä te pitää lähteä tuota seuraavaa YouTube-videoa tekemään. Murheenkryyni jääpi siihen. Lähdetään tällä takaa ilman jousipäsöön. Takaa ilman jousipäsöön. Onnä lukkoa se kuitenkin. Ei kukaan varasta sitä. Ui, se hörskähtääkään. Oho, ja meinasin mennä talliseen. Käymäpä kahtoo tuolla tosiaan siellä tullilla, että miten siellä on vesi koholla, missä silloin kävin kävelemässä. Näkkee sen. No aikahan se tietysti on verrata, kun siitä on monta viikkoa. Siellä on ollut. Se on selvä asia, jäässähän se silloin vielä on. No vaan minäpä lähden lasettelemaan. Jaaha, katsotaanpa kyllä tuota tie auki, ei se niin paljon on noussut.
tulee tältä pirissä ja tulee vastaan. No vähän olen olemassa tota kameraa. Onhan se melko ylhäällä täällä tämä vesi. Ei se vielä oo. On likin manka mitä oli viime kevään. Nämä ei ole ihan peltoja tässä, mitä on ollut 2 kuukauden päästä rokkivestari taas tässä pellolla. Toisella puolella kans on, no niityt on niin aivan täällä on vettä. Kahtetaan tää. Oliko se vesi nyt sillä kohdalla, missä mulla oli Audi silloin parkissa? On se massiivinen vesimäärä, mikä siinä on. Tuollakin niin on aina ainakin 5-60 metriä on maalla vettä tullut. Siinä on hiekkaranta tuossa. Tässä on ranta. Tää käyvät tuossa takaisin tullessa niin kahtamassa tuossa sillan kuppeissa. Ai ai, nyt on kebabipurkari taas syöty Aava Saksan grillille. Oli mukava raatinen nainen se omistaja siinä, kun se Kemistä lommista. Käykääpä muuten syömässä aina, kun ajatte ohi, niin on viimeinen päälle. Viimeinen päälle savuuskat. Pyöräytän mä tossa väylän varre. Ei se ihan niin ylös on noussut tuo vesi. Mitä minä sanoin, että tuota Audi nousu sinne, missä Audilla kävi viime. En ota kiinni pohjasta tuossa. Niin terävä kantti tuossa, tuohon niin matalalta. Käydäänpä tsiikaamassa vähän. Oi, oi. On se noussut. Mä silloin viimeksi kävelin tuossa. Missä minä kävin kävelemällä sillä? Tuossa jossa. Kuinka paljon oli? Siellä kato varmaan tuollakin niin metri toista vettä. On piru, on se valta. Kun se muistaakseni... Olikohan se... Joku varjossa tuo kohta, tuohon kohtaan, missä se on tuossa tuonne ketoastilauta, niin se siihen... Siihen taisi nousta se vesi viime vuonna. Elikkä sehän on ollut... Jos en väärin muista silloin viime vuodelta, se jossain täällä taisi olla. Jos tässä oli Ylitornion tuolla kunnan sivulla, niin tuota... Ilmoitusta alkuviikosta pitäisi olla niinku korkeimmillä, että sehän vielä nousi. Sehän viime vuonna nousi 5 senttiä tunnissa. Jemman! Ei, kato, minä lähden kotiin, pitää lähteä tuota nurtsia ajamaan, tai lehtiä ajamaan.